Olemme nyt Suomessa, Huittisissa, ja tämä on Eeva-Liisa Kortenlahden Pitsipirtti. Pitsipirtissä on esillä lähes kaikki Eeva-Liisan suunnittelemat ja nypläämät 100 pitsit. Monelle pitsinnypläyksen harrastajalle ovat nämä kirjat tuttuja. Kaikkia mallikirjoja on 11 ja lisäksi on julkaistu 17 yksittäistä mallia, joita on voinut ostaa erikseen. Ensimmäinen kirja julkaistiin suomenkielisenä vuonna 1976 ja viimeisin vuonna 2004. Koska kirjojen suosio kasvoi maailmanlaajuiseksi, lisättiin kirjoihin ensin englanninkielinen ja myöhemmin vielä saksankielinen teksti. Vuonna 2011 julkaisi japanilainen kustantaja 3 kirjasta japaninkieliset painokset. Näiden kirjojen kaikki mallit on suunnitellut, nyplännyt ja julkaissut suomalainen Eeva-Liisa Kortenlahti. Hei Eeva-Liisa. Hei, tervetuloa Pitsipirttiin, Tanja. Kiitos oikein paljon. Täällä onkin paljon nähtävää nyt. Kertoisitko heti aluksi, että mikä on pitsipirtti? Pitsipirtti on hirsinen rakennus meidän kotipihassa. Ja pirtin sisällä seinät ja tasot on täynnä suunnittelemiani nyplättyjä pitsiä. Eli tämä on pysyväisnäyttely. Kaikki nämä nyplätyt mallit ovat niitä, joita olet julkaissut näissä nypläyskirjoissa. Kyllä. Ja muistatko, kuinka monta mallia olet suunnitellut? Kaiken kaikkiaan olen suunnitellut 488, mutta ne ei ole kirjoissa kaikki. Niistä on osa mennyt lahjaksi ja osa muuhun käyttöön. Mutta ovatko ne kaikki kirjojen mallit täällä? Kirjojen mallit on suurin piirtein kaikki. Täällä Pitsipirtissä? Joo. Mitkä syyt johtivat Pitsipirtin rakentamiseen? Nyplääjät rupes soittelemaan mulle, että saisiko tulla pitsejä katsomaan. Ja mä yritin sanoa, että mulla ei ole tänä vuonna pitsinäyttelyä. No eikö sinne millään voisi kotiin saada näytettävää. Ja niitä soittoja tuli aika usein, niin lopulta mä myönnyin ja laitoin kotiin seinille paneeleita ja lattialle muovit, että väki voi kulkea. Ja vuonna 1981 mulla oli tällainen kotinäyttely pitsiviikon aikana. Ja siitä sitten lähti idea Pitsipirtin rakentamiseen. Näin. Sitten ruvettiin miettimään, että ei tämä onnistu kotitiloissa, että kyllä jotain täytyy nyt keksiä. Ja mentiin hirsivirmaan ja valittiin tämmöinen hirsirakennusrunko ja siitä sitten vähän väliseiniä pois ja saatiin semmoinen näyttelytilaksi sopiva tila. Ja mä voisin kertoa semmoisen kivan tarinan, kun se hirsivirman johtaja tuli sitten rouvansa kanssa, olin kutsunut heidät tänne kahville ja se johtaja istui sitten tuolla penkillä ja sitten se tunnusti. Silloin kun te olitte tätä pirttiä ostamassa, niin mä kyllä ajattelin, että tarviiko pitsit nyt näin suuren, mutta kyllä mä nyt ymmärrän. Mutta nyt Pitsipirtti on sulkenut ovensa melkein 40 vuoden jälkeen. Mitä tapahtuu kaikille näille näytteille oleville pitseille? Ne otetaan pois seiniltä, pistetään pienet numerolaput, pakataan noihin vanerilaatikkoihin, mitä täällä on, ja lähetetään Suomen käsityömuseoon Jyväskylään säilytettäväksi. Eli kaikki nämä pitsit, jotka ovat täällä, saavat ihan uuden kodin. Näin on. Jyväskylästä. Kyllä. Mutta tänään vielä esittelet meille Pitsipirtin näyttelyä. Olet valinnut jokaisesta kirjastasi muutaman mallin ja luvannut hieman kertaa
kertoa taustoja näistä malleista ja niihin liittyviä muistoja. Ennen kuin lähdemme katselemaan näyttelyä, mennään ajassa vuoteen 1972. Silloin tapahtui jotakin, mikä muutti elämäsi suunnan. Joo, Huittisten kansalaisopistossa alkoi nypläyspiiri ja mä osallistuin siihen oppiakseni tämän nypläystekniikan. Sitä ennen mä olin vaan virkkaillut ja hurahdin tähän tekniikkaan niin, että vei mennessänsä. Miksi juuri tästä pitsinnypläyksestä tuli se käsityötekniikka, joka vei niin kuin mukanaan? Miksi se oli esimerkiksi parempi kuin virkkaus? Joo, virkkaus ei anna niin paljon mahdollisuuksia toteuttaa kuvioita herkästi. Nypläys antaa paljon laajemmat mahdollisuudet tehdä kuvioita. Oikeastaan aika ja mielikuvitus on rajana. Mm. Ja aloititkin hyvin pian omien malliesi suunnittelun. Eli miten kuvailet pitsiäsi? Joo, mun pitsi on jatkuvalankasta, joka merkitsee sitä, että kun työn alkuun laitetaan ne samat parit seuraa työn loppuun ja se kuvio syntyy siinä välissä. Eli on hiukan haastavampaa kuin palapitsi, mutta se on kiva kokeilla vähän rajoja. Joo. Just ajattelee se, että kun lähtee ja sitten nyt pitäisi tulla vielä kaikki löytää perille. Niin. Ensimmäinen kirjasi on Uudet nypläysmallit, joka ilmestyi 1976. Ja tästä kirjasta olet valinnut 2 mallia, jotka haluat esitellä meille. Joulutähti. Se on ihan niitä alkuvaiheen suunnittelumallia, kun mä halusin päästä pois siitä ruudutuksesta. Ja sitten kokeilla tietysti elämäni ensimmäistä pyöreitä mallia. Ja sitten seuraava tässä mallissa on se, että manteleita täytyy myös oppia ja mä tein niitä sitten paljon, niin silloin tulee aivojen ja käsien kanssa yhteistyö nopeammin, kun niitä tekee paljon. Eikä kukaan pääse sitten näitä reunoja täältä niin tarkkailemaan, kun ne on erikseen. Että kun niitä on limittäin, niin silloin ne hukkuu vähän, peittää toinen toistansa. Tässä on todella paljon manteleita. Sitten toinen malli löytyykin tästä heti seuraavalla sivulla. Eli tässä on tämmöisiä manteliteräälehtisiä sinivuokkoja, joissa tunnistaa Kortenlahden pitsin. Ja tavallaan tämä sinivuokko on myös tavaramerkkisi. Joo, sinivuokko on mun lapsuuden maisemien kukka. Siellä oli metsänpohjat aivan täynnä ja on syöpynyt tonne ajatuksiin ja niitä on halunnut tehdä. Ja toi sinivuokon lehti on se tunnusomaisin, mikä tuo sen sinivuokon. Ja siihen on sitten lisätty kukkia. Toisissa mallissa ei ole kuin pelkät lehdet ja toisissa mallissa on myös kukkia mukana. Niitä on tehty vähän joka sorttiin täällä. Joo. Eli näitä vuokka-aiheisia malleja olet suunnitellut todella paljon. Oletko koskaan laskenut, että kuinka paljon niitä on? No suunnilleen olen laskenut, että oli jotain 46 itse niin kuin malliksi tehtyä, mutta sen lisäksi on sitten vielä 10 taulussa niin kuin tavaramerkkinä tai nimimerkkinä siellä, niin on sitten sinivuokon lehtiä ja niitä on 10, että silloin se menisi 56 se määrä, että se on vähän tuommoinen häilyvä määrä. Kuitenkin paljon. Aika paljon. Sitten 2 vuotta myöhemmin julkaisit jo toisen kirjasi.
josta olet valinnut mallit kynttilä ja purjelaiva. Miksi kiinnostuit taulujen suunnittelusta? Siihen saakka oli vaan nyplätty reunapitsiä, välipitsiä ja tuntuu, että mihin niitä saa mahtumaan, jos niitä vaan aina tekee. Ja sitten tietysti kokeiluhalu. Kaikki nämä mun työt täällä on kokeiluhaluja aikanansa ollut. Niin sitten rupesi tekemään tauluksi. Ei ihmisillä ole pöytiäkään niin paljon, että kaikki pöytäliinat mahtuisi pöydille. Että niitä voi hajottaa vähän seinällekin. Ja kynttilä on tosiaan tässä ja purjelaiva. Ne on ensimmäiset mun taulukokeilut ja totesin, että niitäkin voi tehdä. Tässä purjelaivataulussahan me nähdään jo, tai saadaan semmoista esimakua näistä Korteenlahden pohjamalleista, jotka sitten tuleekin siinä seuraavassa kirjassa. Mutta tästä kirjasta löytyy myös pitsinnypläjien oma suosikkimalli. Ja ehkä se on ollut se kaikkein suosituin malli, eli lusikkaleivät. Mulla on ainakin tullut semmoinen mielikuva, että aina kun on ollut puhetta Korteenlahden malleista, niin joku mainitsee lusikkaleivät. Eli niin tunnettu malli se on. Mä oon huomannut ihan saman, kun noita pitsinäyttelyitä, eri ryhmien kevätnäyttelyitä, niin niissä saattaa olla montakin lusikkaleipää. Ja harvemmin tehdään rinnakkaismallia, jossa on vaan tämä lusikan kohta on manteleilla ja kaikki ei tykkää tehdä manteleita, niin ne tekee tätä. Nyplättyä pitsiä kirjan julkaisit vuonna 1981 ja se on ollutkin myydyin kirjasi. Kirjaan on lisätty englanninkielinen teksti, joka kertoo sen, että monet pitsinnypläyksen harrastajat ulkomailla olivat jo löytäneet Korteenlahden mallit. Mistä arvelet yleensä kirjojesi kansainvälisen suosion johtuneen? En osaa sanoa muuta kuin sen, että siihen aikaan nypläys virisi ympäri maailmaa opistoissa ja malleista taisi olla vähän pulaa. Ja emme muuta siihen. Tai sitten on joku syy, että ihmiset on mieltynyt mun tyyliini tehdä pitsiä. Tässä kirjassa oletkin esitellyt jo kaikki suunnittelemasi pohjamallit, joita on 8 kappaletta. Mutta tunnetuimmat ovatkin tässä ensimmäisellä aukeamalla. Eli täältä löytyy orvokki, sammal, karusellipohja ja rinkiläpohja. Ja nimenomaan näistä pohjamalleistahan monet tunnistaa Korteenlahden pitsin. Tämä pohjamallien suunnittelu varmaankin lähti siitä, kun tauluissa ei voi yksistään käyttää ruutumallia. Näillä pohjakuvioilla saadaan sitä etäisyyttä ja kolmiulotteisuutta vähän syntymään. Että sen tähden näitä tänne on ilmestynyt. Näyttäisitkö meille vielä mallin, jossa on näitä Korteenlahden pohjamalleja? Kotimaa on aika hyvä esimerkki siitä. Että siitä löytyy näitä tunnistettavia elementtejä. Tässä kirjassa on myös alttaripitsejä. Miksi suunnittelit niitä? Mä huomasin, että moni nyplää alttaripitseiksi ihan tavallisia pitsejä, kauniita pitsejä kyllä,
Mutta musta tuntuu, että voisi olla ihan omia kirkollisia malleja ja se houkutteli tekemään. Ja kertoisitko vielä, että mistä kirkoista löytyy näitä pitsejä? Ihan muutaman esimerkin. No tästä lähipitäjistä löytyy Keikky ja Kiikka, Kokemäki, Huittisten kirkossa on ympäri Suomea. Aina silloin tällöin jostain lehdestä näkee putkahtaa malli, että tehdään. Ja ulkomailtakin on tullut viestejä. Joku tekee johonkin kirkkoon jotakin pitsiä. Ja kyllä niitä nyplätään. Oi, tässä on tämä ihana valkovuokkomalli. Se näyttää ihan kuin se olisi kuuran hunnuttama. Mutta tässä tapauksessa kai, kun on nypläjistä kyse, niin kyseessä onkin tärkki. Näin on. Mikä on ollut tämän mallin taustalla? Ne samat vuokot. Kotimäellä oli kotipihan ympäristössä valkovuokkoja valtavasti. Ja sinivuokot kun lakkas, niin valkovuokot alkoi kukkia. Ne on tuonne syöpynyt aivoihin. Ja sitten se, että mä halusin kokeilla sen kolmiulotteisena, että saisi sen mahdollisimman oikein vuokon näköiseksi. Tässä valkovuokon vieressä onkin morsiusvuokot, jotka sopisikin ihan oikeaksikin morsiuskimpuksi. Onko sinun tietoosi tullut morsianta, joka olisi omissa häissään käyttänyt tätä? En ole kyllä koskaan nähnyt. Että kävis kyllä, jos pienestä kimpusta tykkää. Se on kyllä kaunis. Mutta tämän olen nähnyt morsiuskimppuna. Tämä Pitsimaailma-malli on Nyplätkäämme-kirjasta ja se onkin tuttu monelle oidfalaiselle. Ja oidfahan on tämmöinen kansainvälinen pitsijärjestö. Ja muistatko miltä vuodelta? Muistaakseni se oli 86 Oidvan kongressi Brightonissa Englannissa. Ja sitä tapahtumaa varten mä tämän nypläsin. Joo. Ja oliko sulla oma näyttelyosasto siellä? Oli. Ja se oli siellä Joo, esillä? oli. Joo. Ja täältä, jos katsotaan tarkasti, niin me nähdään, että täällä pitsikartalta löytyy myös Suomi. Siinä on tuommoinen ihan pieni laanalanka laitettu siihen. Ja jos me haluttaisiin vielä tarkentaa, että missä me nyt ollaan, niin Huittinen olisi ihan täällä Lounais-Suomen lähellä. Eeva-Liisa, olet ollut Oidfan jäsen vuodessa 1984 ihan vuoteen 2021. Ja tuona aikana olet osallistunut aika moneen kongressiin. Muistatko, mikä oli ensimmäinen? Bryggessä vuonna 1984 oli mun ensimmäinen näyttelyosasto Oidvan kansainvälisessä pitsinäyttelyssä. Ja viimeinen oli Belgiassa Kentissä. Et jos mä oikein muistan, niin sullahan oli aina oma näyttelyosasto, kun osallistuit näihin kongresseihin. Näin on. Oli pieni näyttelyosasto. Joo. Mikä on ollut parasta Oidfan toiminnassa? Se on kokonaisuudessaan ollut oikein antoisa, avartanut maailmaa. Ilman Oidfaa en varmaan olisi ulkomailla paljon reissannut, koska en matkustelusta tykkää. Mutta sinne oli mukava mennä tavata yhteisen harrastuksen parissa olevia ihmisiä ja ystävystyä ja vaihtaa mielipiteitä. Ja tosi mukava, että tämmöinen järjestö on olemassa, joka ylläpitää koko maailman nypläjien yhteyksiä. Ja ystäviä on varmaan tullut paljon. Kyllä, niitä on tullut. Olet suunnitellut ja nyplännyt toisenkin Oidfa-aiheisen mallin.
joka on kirjassa Ruusuja nypläten. Ja se on tässä näin. Kertoisitko, mikä tämä mallin nimi on? Oitva 1982-92, eli 10 vuotta ollut Oitva. Sen tähden täällä on 10. Tämä on tehty Hollantiin, Utrechtiin kansainväliseen näyttelyyn Oitvan 10-vuotistapahtumaan. Ja koska ollaan Hollannissa, niin siellä on tuulimylly ja tulppaaneita tulvillaan iloinen Amsterdam. Kerroit, että et ole tehnyt tilaustöitä muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta. Ja yksi niistä on päätynyt Ruusuja nypläten kirjaan. Ja se tunnetaan, ja tämä malli tunnetaan nimellä Mini. Joo, täällä on todella mininyplättynä. Eräs rouva soitti kerran ja kysyi, että voisinko mä suunnitella minimallin. Hänen miehensä ajaa rallia minillä ja hän nypläisi sen 50-vuotis syntymäpäivälahjaksi miehelleen. Ja mä sanoin, että kyllä, että pitsi ja nypläys, pitsi ja auto. Mitenköhän ne mahtaa sopia yhteen, mutta lupasin harkita ja siitä syntyi sitten Mini, niin kuin näkyy tuolla ylhäälläkin. Ja sitten se tuntui vähän orvolta ja mä ajattelin, että se tarvitsee kaveriin ja tein sitten kuplan. Ja se on siellä nyt sitten Minin vieressä. Ja Utrechtin näyttelyssä Oitvan kongressissa niin yksi saksalainen nainen tuli mun osastolle ja sanoi, että vaikka sun seuraavassa kirjassa ei muuta olisiko noi autot, niin mä ostan sen. Joo, eli mini- ja kuplamallit ovatkin monen pitsinnyplääjän suosikkimalleja. Et aina kun menee ihan mille kurssille tahansa, niin aina joku nyplää miniä tai kuplaa. On kiva kuulla. Niin suosittuja malleja ne ovat. Ja seuraavaksi me tutustutaankin Pitsejä pukeutumiseen kirjaan. Ja monet muistavatkin tämän kirjan naisten liivien nypläysmalleista ja erityisesti kannessa olevasta ruusuliivistä, joka on tässä Johannan yllä. Kirjan ensimmäinen malli on Kyyhkyset ja se on sinulle erityisen rakas malli, koska se liittyy iloiseen perhetapahtumaan. Näin on. Ensimmäinen lapsenlapsi sai kastemekon ja äidin toivomuksesta siihen suunniteltiin kyyhkysiä. Ja nyt tätä mekkoa on jo päässyt käyttämään 7 lapsenlasta. Ja se on todella kaunis. Mutta tämä Kyyhkyset pitsimalli on ollut myös tärkeä eräälle toiselle nyplääjälle ihan toiselta puolta maailmaa. Kertoisitko sen tarinan? Joo, mä sain postia kerran Kanadasta. Nepalilainen nainen kirjoitti ja kysyi, että saisiko hän tulla opettelemaan kyyhkyspitsin tekoa. Ja tietysti mä toivotin tervetulleeksi ja hän tuli tyynynsä kanssa ja majoittui meillä pari yötä ja nypläs ja nypläs ja nypläs. Mä ihmettelin kyllä, että kuinka niin kaukaa tulee Suomeen saakka opetteleen pitsiä, mutta sitten selvisi kyllä myöhemmin, että hänen poikansa oli lentoyhtiöllä töissä. Mutta aika semmoinen uskomaton tarina. Joo. Hyviä uutisia ei ole varsinainen nypläyskirja, mutta olet käyttänyt kirjan kuvitukseen valokuvia omista nypläämistä malleista. Miksi halusit tehdä juuri tämän kirjan? Halusin kerätä näitä tauluaiheisia malleja yhteen, että
nekin, jotka ei nyplää, niin voisivat edes katsella ja ihastella. Ja ajattelin, että tämä voisi olla semmoinen pieni lahjaksi vietävä kirja ja hyviä uutisia, niin ehkä täältä löytyy hyviä uutisia, kertoo Jeesuksesta. Ja tämä tosiaan suojelusenkeli, se juontaa tuolta ihan lapsuudesta, samoin kuin toi hyvä paimenkin. Muistan pyhäkoulureisut, kun oltiin ja saatiin sieltä semmoisia paimentarroja, mitä liimattiin sitten vihkoon joka käynniltä ja niistä jäi kauniit muistot. Ja enkelisuojaa ja sitä enkelin suojaa me tarvitaan vielä aikuisenakin. Joo. Samoin hyvän paimenen huolenpitoa. Joo. Eli tässä on nyt tämä suojelusenkelitaulu ja se on sinulle se rakkain, kaikkein rakkain malli, voisi sanoa näin. Näin on. Joo. Ja myös tästä mallista on tullut monen nyplääjän suosikki. Tämän mallin lisäksi mainitsemasi hyvä paimen on ollut myös monen pitsinnyplääjän suosikki. Todella sitä on paljon nyplätty. Mitkä muut Raamatun aiheet ovat olleet sinulle rakkaita ja miksi ne päätyivät nypläysaiheiksi? No esimerkiksi Syykkärin kaivolla ja syntinen nainen tuolla peräseinällä. Ne on puhutellut mua aina sen tähden, kun Jeesus kohtaa siinä syntisen ihmisen niin hellästi, ei syyttäen, vaan anteeksi antaen. Ja sitten tässä syntisessä naisessa, kun variseukset tulee kivien kanssa, että lakihan sanoo, että me tuommoiset kivitetään, niin Jeesus kysyi, kuka teistä on synnitön? Ja kaikki kivet tippu. Kukaan ei heittänyt. Jeesus kysyi, eikö ne tuomittanut sinua? Ei, en minäkään tuomitse, sanoi Jeesus. Mene, äläkä tästä edes syntiä tee. Siis tämä kertoo niin voimakkaasti sen, että Jeesus rakastaa meitä jokaista, mutta meidän syntejä se ei hyväksy. Et sen tähden nämä on tullut hyvin rakkaiksi. Ja sitten jatkoa tästä, niin noi pääsiäisaiheiset kertoo siitä, että meidät on lunastettu taivasta varten. Jeesus on uhrannut itsensä ja pääsiäisaamuna hauta on tyhjä. Enkeli on vierittänyt kiven pois haudalta. Meille on taivas auki. Kirjasta Nypläysmalleja 1998 löytyy hyvin jouluisia aiheita, kuten tämä enkelikuoro ja sitten tässä on vielä tonttuparaati. Mistäs idea näihin on tullut? Lapsuuden jouluista. Siihen aikaan ne oli vain pahvisia pahvinauhoja taiteltu haitariksi. Ei niillä sen kummallisempaa syytä ole. Yleensä lapsuudesta tulee aika kaikkia kauniita muistoja. Ja näitä on ollut paljon. Joo. Melkein kaikissa suomalaisissa Kaikissa kodeissa on ollut. Joo. Tässä voisi todeta, että nämä tulppaanit kukkivat aina, mutta ne myös kertovat ihan oman tarinansa. Taas vuosien taa mennään. Mä yleensä helmikuussa saan tulppaaneja. Ja ne tuo aina sen tunnen, että nyt on talvi mennyt, kevät koittanut, kesä lähestyy. Ystävät tuo tulppaaneita syntymäpäiväksi aina. Kertoisitko vielä noista sinisistä kukista, että mitä ne ovat? Ne on tuolta satukukkia ajatuksista vaan. Jokainen voi tulkita ne miksi haluaa. Mutta
tämähän ei ole ainut suunnittelemasi tulppaanimalli, vaan niitä on myös muitakin. On tuolla kultokudos tyylisesti laitettu seinälle ja sitten on kaulanauhaksi tehty ja sitten on liivin edustan koristeella tulppaania. Joo, joka me tässä jo Joo. nähtiin. Seuraava kirja, jonka olet julkaissut, on Narua nypläyksessä. Miten syntyi idea tähän kirjaan? Siihen aikaan, kun tätä kirjaa rupesin tekemään, niin oli kudonta-asemilla innostus käyttää paperinarua kudontaan, kangaspuilla kudontaan, niin totta kai täytyy kokeilla, että käisikö se nypläykseen kanssa. Ja siitä nämä sitten on poikinut nämä mallit. Etenkin tämä Marcel-maljakko on musta Joo, se näkyy tässä näin. mieluisa malli. Ja viirivehka on täällä Ja sitten on vielä tämä keskellä. ristin kautta. Eli taas halusit lähteä kokeilemaan jotain uutta. Mun työni on kaikki kokeiluhalusta lähtenyt. Joo. Ja milloin mikäkin kokeilu mielessä. Joo. Mielestäni tässä näkyy niin kuin hieno oivallus suunnittelemistasi nypläyspohjien niin kuin uudelleen käytöstä. Ja miten siihen on nyplätty sitä paperinarua. Ja sitten paperinarutekniikoilla on just niin kuin saatu tämmöinen kolmiulotteinen vaikutelma. Eli tässä voisi niin kuin todeta, että 2 eri tekniikkaa kohtaa toisensa. Ja 2 eri materiaalia. Niin, aivan. Mutta sitten paperinarutöitä olet tehnyt muitakin kuin nämä. Eli olet suunnitellut paperinarun malleja ihan tilaustyönä Lace Express-nimiselle nypläyslehdelle. Miten ja milloin tämä yhteistyö alkoi? Yhteistyö alkoi 1997 vuonna. Lace Express pyysi useamman kerran, että jos he sais mun malleja heidän lehteen, ja mä olin vähän sitkeä vastaamaan niille. Sitten vasta kun oltiin jossain kongressikentissä vissiin 98, niin tämä Karpenko tuli sitten juttu sille Lace Expressin päätoimittaja, ja sanoi, että kun ihmiset soittelee ja kysyy, miksei teidän lehdessä Kortelahteen ollenkaan esitellä, että he haluaisi kovasti mun malleja. Ja sitten mä lupauduin laittamaan heille malleja. Ja olen aika paljon laittanut, kun mä laskin yksi kerta tässä, että noin vajaa 40 mallia mä oon heille julkaissut. Ja noista isoista raamatunaiheisista malleista mä oon melkein kaikki antanut Lace Expressiin sen tähden, että kun kirjakaupat myy kirjoja mielellään ja irtomallia ei kuulu niin kuin tavallaan heidän myyntilistoilleen. Ja kuitenkin mulla itsellä oli se ajatus, että mä haluaisin nämä mallit just maailmalle ihmisten käyttöön, että ne eläisi vielä mun jälkeenkin. Ja Lace Expressin kanssa yhteistyö oli oikein antoisaa, mukava. Ja se kesti pitkään, melkein 10 Joo, vuotta. kyllä. Lehti on jo lopettanut toimintansa. Näin ikävä kyllä kävi. Joo. Lapsia nypläten kirjan esipuheessa mainitset lastenlapsiesi olleen innoituksen lähde tämän kirjan malleihin. Näin on. Mutta lapsenlapsia ei ollut siinä vaiheessa vasta syntynyt kuin 2 ja 3 tulossa. Ja sen tähden vaan nämä Julia ja Sofia pääsi kirjaan nimellä. Andreaskin pääsi nimellä, hän ehti syntyä. Muut lapset on sukulaislapsia. Siellä on
Petteri Potalla ja Ville Veräjällä. Ne on sukulaisten lapsia. Mutta lapset joka tapauksessa on innoittanut. Joo. Kirjassa on todella ihania malleja, niin pienistä kuin vähän isommistakin lapsista. Ja nyt sitten huomasin, että olet taas tuonut jotain uutta nypläystöihisi. Olen jättänyt pois sen nyplätyn pohjan, että laittanut vain pelkän kuvan värillisen kankaan päälle. Jos ei sopivaa kangasta löydy, niin yhtä hyvin voi vesivärillä maalata pohjapaperin sinne tai mistä vaan ottaa pohjavärit sinne. Pääsee helpommalla, vähemmällä työllä, kun tekee vaan sen, jättää pohjan teon pois. Ja sitten on vielä alvu, joka on ihan ensimmäinen malli Lapsia nypläten kirjassa. Joo. Ja kun mä ensimmäisen kerran avasin tämän kirjan ja näin alvumallin, niin ei ollut ihan jotain sellaista, jota mä olisin odottanut. Mutta tässä mallissa on kuitenkin jotakin niin herkkää ja kaunista. Ja tietysti kerrot meille alvun tarinan. Kummipojan perheeseen odotettiin vauvaa ja yleensä vauvan odotuksessa on työnimi. Ja heidän työnimenään oli Alvu. Ja se lähtee siitä, kun Laviassa taivutettiin alkusana alvun, niin he siitä nappasivat, että se on alvu. Sitten tuolla vitriinissä on vielä tähän kirjaan liittyen ristiäiskakun päälle sopivia koristeita. Siellä on yksi autokin muuten, Fordi, ja sitten noita vauvavaunuja ja haikara yksi. Niistä on muutamat ollut kakkujen päällä jo koristeena. Nauhalanka nypläyksessä on viimeinen kirja, jonka olet julkaissut. Olet jaksanut vielä kokeilla uusia ideoita. Toisessa on kyse uudesta materiaalista ja toisessa on uudesta suunnittelutavasta. Kertoisitko näistä? Joo. Tässä nauhalanka-kirjassa viimeisenä on tämä malli, missä tämän nauhalangan käyttäytyminen tulee hyvin esiin. Täällä leveissä kohdissa se taitellaan nurkissa taittamalla ja täällä kapeammissa pulleissa kohdissa se menee niin kuin laanalanka, se litistyy pyöreäksi. Ja siitä suunnittelusta, tämä on ainoa kirja, jonka olen suunnitellut puhtaaksi piirtänyt tietokoneella. Rakennuspiirustusohjelmalla, semmoinen kevyt rakennuspiirustusohjelma helpotti hirveästi, kun ei enää oikein tarkkaan osannut katsoa. Tietokoneella se nappaa aina oikeaan kohtaan. Ja Millaisia nauhoja käytit näissä tässä kokeiluissa? on nauhalankaa, joka on pehmosta, joustavaa. Sitten voi käyttää myöskin silkkinauhaa. Siinä tulee selvemmin vielä nuo taitokset näkyviin. Se on vähän kovemman näköistä kuin tämä silkkinauha, tai silkkilanka, mutta molemmat käy. Eli tässä on tavallaan haettu uusia vaihtoehtoja laanalangalle. Nimenomaan. Joo. Kuka rohkaisi sinua kokeilemaan tämmöistä tietokonepohjaista pitsisuunnittelua? Ehkä se oli mun poika. Hänellä oli piirustusohjelma ja hän neuvoi mua sitten, kuinka sitä käytetään. Ja hankittiin sitten mullekin se kevyt versio. Ihan mielenkiintoinen kokeilu. Varmasti. Olet suunnitellut myös yksittäisiä malleja, jotka ovat olleet myytävänä erikseen. Näitähän ovat suunnittelemasi isot mallit, kuten suojelusenkelitaulu,
Kaikkein isoin työ, jonka olet suunnitellut ja nyplännyt, on haltijaliina, joka on tässä näin. Toisessa kirjassasi Pitsejä virkaten ja nypläten on valokuva, jossa olet nypläämässä ja tämä haltijaliina näkyy taustalla. Siitä voi päätellä, että olet suunnitellut tämän mallin hyvin aikaisin. Kyllä. 79 vuonna syksystä seuraavaan kevääseen. Et siinä meni noin 9 kuukautta. Ja yleensä nyplääjät kysyykin, että kuinka kauan sitä on tehty. Niin mä sanon, että 1600 työtuntia urakalla nyplättynä. Samalla ajalla en ehkä saisi, jos rupeisin uutta tekemään, mutta ensimmäistä kun tekee, niin sitä tekee aina vauhdilla, että näkisi sen lopputuloksen. Ja tämä on suunniteltu niin kuin mikä tahansa pyöreä liina yhdellä säteellä ympäri nyplättäväksi, mutta se vaatisi ison työalusen ja kaikki nypylät kerralla 208 paria. Ja sen tähden mä oon tehnyt tänne kohtia, missä kulkee sauma. Mä oon tehnyt tämmöisissä kiekoissa ja ommellut ne sitten jälkikäteen toisiinsa kiinni. Mutta nypläyksissähän on käytössä myös koukkuaminen, mutta tässä ei kannata ruveta yrittämään koukkuamalla niitä paloja yhteen, koska se alkutyö olisi aika nuhraantunut ja pehmonen ennen kuin ollaan työn lopussa, jos se koukuttaisi kiinni. Niin sen tähden kannattaa ihan vaan ommella. Se ompelulanka hukkuu sinne kyllä. Mistä olet aloittanut työn? Minkä nypläät aina ensimmäiseksi? No jos yhdellä säteellä alkaisi, niin täältä ylhäältähän näitä pareja ruvetaan lisäämään sitten ja aina alemmaksi tulee ja sitten lopulta on jo keskusparitkin mukana. Mutta jos tekee osissa, niin voi tehdä ihan vaikka tekisi ensin tämän, tekisi sitten tämän osan, seuraavan ja seuraavan ja seuraavan. Ja sitten rupeaa ompelemaan yhteen. Vielä yksi kysymys tästä haltijaliinasta. Mistä tulee nimi haltija? Mulla tulee mieleen siitä aina semmoinen metsä, missä on haltijoita. Joo. Aika kaunis se on ja upea. Tähän haltijaliinaan on hyvä päättää Pitsipirtin näyttelyyn tutustuminen. Pitsipirtti on kyllä todellinen aarreaitta kaikille nyplätyn pitsin ystäville. Kiitos Eeva-Liisa. Kiitos. Eeva-Liisa Kortelahti on tehnyt pitsinnypläyksen parissa ainutkertaisen uran, joka on kestänyt reilu 45 vuotta. Pitsin suunnittelun ohessa hän on myös toiminut nypläyksen opettajana kansalaisopistossa ja ylläpitänyt Pitsipirtin näyttelyä. Eeva-Liisa on ollut hyvin rohkea lähtiessään suunnittelemaan jotain aivan uutta. Näistä kokeiluista on syntynyt uusi pitsityyli, joka tunnetaan Kortelahden pitsinä sekä kotimaassa että ulkomailla. Hän on ollut erittäin tuottelias. Hän on julkaissut 11 kirjaa ja lisäksi 17 yksittäistä mallia. Kaiken kaikkiaan hän on suunnitellut ja nyplännyt 488 mallia. Tänä päivänäkin Eeva-Liisa on tunnetuin suomalainen pitsisuunnittelija maailmalla ja hänen mallejaan edelleen nyplätään ympäri maailmaa. Voinkin todeta, että suomalainen käsityö on saanut suuren ja merkittävän pitsinnypläysperinnön Eeva-Liisa Kortelahdelta hänen elämäntyönään. Hän on toiminut suomalaisen pitsinnypläysperinteen säilyttäjänä,
kehittäjänä ja uudistajana. Oli hienoa vielä käydä Pitsipirtissä ja päästä esittelemään sitä kaikille nypläjille ympäri maailmaa.